Tosiaan joku oman elämänsä Spider-Man oli kello 2 aamuyöllä päättänyt tulla tässä pari päivää sitten meidän katolle. Se nimittäin mä en tiedä mitä vittua se teki siellä. Tyylin naapurin pihalta kuului vitosta sellaisia rautasahan ääniä. Sitten se oli ilmeisesti vähän painavampi jävä, koska ne tikkaat, mitkä tuolla meidän takapihalla on, niin natisi ihan saatanasti sen alle. Ja varmaan vähän lyhyempikin jävä, että sen tarvii oikein kunnolla hypätä siihen, että se ylsi niille tikkaille, koska sieltä, sehän on siinä mun huoneen ihan vieressä, niin kuului, kun se hyppäsi ja sitten ne tikkaat kuului, kun ne meni niin kuin silleen fyysisesti ihan saatanasti alaspäin. Ja sitten niin se tosiaan siellä katolla hyppeli. Kävin ulkona huutamassa silleen, että mitä vittua, mä soitan poliisit. Ja sitten oli hetken aikaa hiljasta ja se kai katosi, en tiedä, menin takaisin nukkumaan. No niin, lapset ja muut. Meillä on tänään, tässä on mun reppu. Me käytiin grillaamassa semmosessa kivas lintutorin, jos mä sanon ton niin vittu, mä joudun poliisiasemalle taas. Mutta tänne niin kun kaatu pekonin rasvaa, joten mä näytän teille miten pestää reppu. Sitten. Wasabi, ootko sä innoissas? En, haista vi. Mikä mä laitoin sen? Kakao vanukas, prima. Siinä lukee prima. Ja sitten me otetaan siitä tosiaan se kuppi. Ja sitten me etitään se. Ja mitä me ei tiputeta, koska se on kallis. No sä lähe vielä kuivauskaapissa. Niitä ois kaks täällä. Pitäis olla ainakin. Tossa. Tätä mä en oo koskaan tehnyt. Miksi tässä on isompi ja pienempi? Tämmönen reikä. Sä menet naisten kanssa. Hyvää syntymäpäivää Niilolle tänään, kun me kuvataan tätä on Niilon 37. Oliko se 37 päivä synttärit? Saatana! Jaghar chicken sauce. Meidän pitää saada näistä nää suklaat pois. Imenne. Tässä on joku paljon, mitkä tekee tosta tausta, kun mä sä tiedät se. Mm-hmm. Alisa. Jos mä en näe tätä Alisan tausta, niin mä vittu. Break up time. Break up time. Me maistetaan kakkaa. Ota sieltä vaan. Erittäin maukasta kakkaa. Biskottavuus!